Päivitys oli, lataa jo, lataa noni. Vittu nyt nääkin täällä, saatana. Mitä helvetti? Mitä helvetti? Mä sanoin, ettei saa häiritä, saatana, ja täällä sitä vaan kuule... Mitä vittu? Oi! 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 Siellä oli! Nyt! Oh. Noni! Noni! Täällä on kuule! Koiran vuosi! Oi! Mä en tiedä yhtään mitä vittu... Oi! Sieltä tuli yksi boksi sisään. Nyt mennään avaamaan kuule. Nyt mennään avaamaan. Ui ui, kyllä on hieno niin. Mitä tulee? Oi. Se olisi tältä erää kaikki nytte. Ihan hyvä case opening, tuli hyvää luuttia. Ja terve.